Tervetuloa seuraamaan maailman tunnetuinta saarnaa, jota kutsutaan vuorisaarnaksi. Vuorisaarnan piti Jeesus. Hänet tunnettiin aikalaistensa keskuudessa nuorukaisena, jonka isä oli puuseppä Joosef. Ja Jeesus työskentelikin sen ajan tavan mukaan isänsä huonekaluverstaassa, puuverstaassa, läpi nuoruutensa. Ja sitten aikuistuttuaan hänestä tuli esimerkki, hyvin merkillinen, poikkeuksellinen, ainutlaatuinen puhuja ja ihmeiden tekijä. Joten meidän kannattaa nyt kuunnella hyvin tarkasti, mitä vuorisaarna haluaa meille sanoa tämän päivän ihmisinä. Onhan vuorisaarnaa luettu vuosisadasta toiseen. Jokainen sukupolvi, jokainen ihminen, kaikkialla, kaikkina aikoina on pysähtynyt lukemaan tai kuulemaan vuorisaarnaa. Ja jokainen ihminen on joutunut oman, sanoisiko, kriisiinsä, prosessiin, jossa hän on joutunut naulitsemaan itsensä ristille sen tähden, että hän kokee ilman Jumalaa on mahdotonta elää niin ylevää elämää kuin mitä vuorisaarna tuo esille meidän elämäksemme. Hänen Jeesuksen sana on totuus. Kun hän puhuu autuaksi olemisesta ja onnesta elämässä, se ei ole korulauseita joihinkin suuriin juhlahetkiin, joita ei arjen keskellä voida lunastaa, vaan hän neuvoo myöskin tien, millä tavalla päästään kokemaan sitä elämää, joka tuo elämälle tarkoituksen, merkityksen ja ilon elämisen keskelle. Tuo myöskin arvon, miksi elää ja kunnioituksen elämää varten. Hänen sanansa on totuus ja nyt puhutaan ihmisen elämän ydinasiasta. Tämän vuoksi vuorisaarnasta on tullut tutkituin saarna maailmassa, kaikkina aikoina, kaikkien ihmisten keskellä. Jokainen ihminen on käynyt oman pohdintansa tämän saarnan äärellä. Mikä sitten vuorisaarnassa kiinnostaa? Miksi se ei jätä ihmisiä rauhaan? Miksi siihen palataan kerta toisensa jälkeen? On arveltu, että vuorisaarna on kommentaari 10 käskystä. Siihen se sopii kyllä. Toisaalta on arvioitu, että vuorisaarnassa Jeesus kertoo, millaista kristityn elämä tulisi olla. No näin varmasti on. Ja vielä on arvioitu, että vuorisaarna kertoo sen, miten mahdotonta on ihmisen elää lankeamatta, turmeltumatta synnin valtaan. Vuorisaarna nostaa loputtomasti erilaisia näköaloja ihmisen elämästä ja jokainen ihminen sovittaa niitä omaan elämäänsä. Vuorisaarnassa Jeesus julistaa autuaaksi ihmisiä, onnelliseksi. Ja hän julistaa henkilöt, jotka eivät millään sovi aikansa ihmisen käsitykseen ihmisestä, joka voisi olla onnellinen. Hän näyttää hyvin voimakkaasti, tuo esille sen, minkälaista on ihmisen pyhyys, muotojumalisuus ja mitenkä turhaksi jää ihmisen omat teot silloin, kun on kysymys siitä autuaksi tulemisesta, joka antaa mielen rauhan ja levon erilaisten olosuhteiden keskellä elävälle ihmiselle. Sen tähden Jeesuksen julistamat autuaksi olevat ihmiset ovat järkytys aikansa ihmisille. Koko heidän elämän rakennelmansa särkyy sen vuoksi,
että se, mihinkä he ovat elämänsä rakentaneet ja asentaneet ja etsineet, että se elämänmalli tuo heidän elämänsä sisällön ja onnellisuuden. He ovat pettyneet ja Jeesus osoittaa nyt aivan päinvastaiset asiat ja henkilöt, joille on lupaus ja jotka Jeesus on luvannut viedä omistamaan elämään sisäisen onnen, rauhan ja levon. Jeesus sanoo, autuaita ovat hengellisesti köyhät, sillä heidät ravitaan. Se on ollut tuo Jeesuksen ottaminen köyhät esikuvaksi rikkaaksi tulemisesta. Se on luonut järjen päätelmät niin alas. Se on hajottanut ihmisten rakennelmat elämän onnesta, särkenyt ihmisten korttitalon omaiset suunnitelmansa ja toivonsa elämän sisällöstä. Onnellisuus on olemassa. Onnellisuuden palikat ovat löydettävissä. Ne ovat lähellä mielemme maisemassa, mutta niin vaikeat ottaa ne käyttöön. Mikä tekee sitä asiasta näin mahdottoman vaikeat? Miksi niin harvat kertovat, että he ovat onnellisia? Miksi niin harvat ovat osanneet taltioida onnen hetkensä elämän voimaksi? Toisin sanoen, onnen etsijä pettyy löydöstään. Onni oli vain hetken kokemus ja se murtui sen jälkeen. Me tahdomme kysyä itse Vuorisaaren puhujalta, Jeesukselta, onko hänellä kestävää tie onnen löytämiseen? Kuinka me suomalaissyntyiset siirtolaiset voimme päästä omistamaan sen, mitä Jeesus Vuorisaarnassa lupaa. Me etsimme onnea asioista, tavaroista, materiaalista. Se harha, minkä me olemme joutuneet, on siinä, että me ajattelemme, autuus ja elämän onni on se ja se asia, saavutus, päämäärä. Mutta asia ei olekaan näin. Onni ei ole se, vaan onni on hän. Jeesus sanoi, minä olen tullut, että teillä olisi elämä ja yltäkylläisyys. Hän neuvoi tien ja hän lunastaa lupauksensa. Ja seuraavassa osiossa, kun tapaamme taas toisemme, kerromme, mitä nämä sanat meille merkitsevät.